Kalpalaa. Pitkä avaus ja nyt hirvittävä harha syöttö Ville Leskinen ja tämän illan ensimmäinen maali on siinä. Ja 11 hyökkää näin Ilveksellä, kun Lasu puolestaan hassuttelee laatikasta. Sen jälkeen tulee Väinalainen, sen jälkeen tulee Ville Leskinen. Ja sitten tulee seuraava rangaistus Laaksolle. Kärpät pelaa maalin eteen! Pelaa laidan kautta Hietanen Leskiselle. Leskisen syöttö on kehno. Saako Väinalainen pääsee väliin? Nyt on menossa toinen Ville Leskinen kohti maalia ja iskee kiekko häkkiin. Hyviä aloitukset tällä kertaa Niklas Lasulle. Ville Leskinen ja nyt on hyvä maski maalin edessä ja Niklas Lasu ohjaa 2-0. Lasu on siellä lukkopelaajien puristuksissa ja nyt on kiekko Ahosen puristuksissa puolestaan. Seuraa siinä vieressä, Heska viivalla. Kiviharme toisella puolella, sitten Leskinen. Ja Leskinen koittaa, ja ei vain koita. Lasun kanssa. Sitten tykittää puolestaan Leskinen ja kiekko menee maaliin. Väinalainen mukana. Leskinen ampuu. Ladin jaloista kiekko sisään. Vaksula pysyy kiekko hetken aikaa mukana, selkeä Väinalainen vahva karvaus. Ja Ville Leskinen on nyt läpi. Leskinen ja Selvor varmasti ylänurkassa. I'm like an open door, I know you drag me right across the floor. Will you please help me? I'm calling out to you. Burning, I'm burning. I spin the world around. Paukkuu päätyy Lekseihin. Sitten Ville Leskiselle paikkaa, onko Leskinen ratkaisija? Kyllä on! Joka tuosta keskeltä operoi ja Leskinen ampuu 4-2. Tästä Sean Heskan kautta ylivoima kuntoon. Leskinen laukoo ja laukoo sellaisen rannelaukauksen. Konen isossa aloituksessa häviää sen. Leskinen lähtee ampumaan ja nyt se menee sisään. Leskinen uudemman kerran. Se herähtää. Sieltä tulee nyt Kärpille lohtua, kun Teemu Kivihalme tällään.
John Heska ja jälleen Kärpät TPS alueelle Ville Leskinen. Maalin eteen Mäenalanen ja se on 1-1. Ja Leskinen on siinä nyt tällä kertaa voimakkaampi ja vääntää itsensä maalipaikkaan. Sen jälkeen apu on lähellä Jere Innala, mutta Innala menettää puolestaan helpolla kiekon. Leskinen apuu suoraan. Suoraan Larmi rintaan, mutta jatkokiekossa on Saku Mäenalanen. Kukkonen Leskiselle, jonka laukaus lähtee ja se uppoaa takanurkkaan. Ville Leskinen! Patrick Carlson, joka ratkaisi puoliväli eräsarjassa viidennen ottelun Jyväskylässä. Jeffkolle jatko edessä, mutta tässä tulee ratkaisija! Hyvä aloitus voitto Mäenalaselle. Leskinen kääntää maalin eteen ja kiekko kippoo maaliin.